Siellä se luuttailin, että... Näin. Okei. Okay. Mistähän tuli? Kuulosti, että 285-300. Joo, tonne menee ton vatsin taakse suoraan vestissä. Joo. Aha! Nyt tulee he mut... Kaveri ampuu tosta northwestista puun takaa. Tai jostain sen läheltä. Mä tarvin, hei, tää on mun toinen knokki jo. Kakkasin. No, joo, hyvä. Sillä vatsin luona on vielä. Joo. Molemmilla on sit sieltä. Mulla first. Mulla on first aid, ettei mitään hätää. Yes. Se on siellä sen... ...watchin takana. Ammutaanko se watchin? Ammuin sitä polveen. Ai, kun se on paskana. Ammuin uudestaan, kun nappasin. Sone liikkuu. Pakko mennä. Siis... Näitä on vittu kolme täällä! Kaks! Noniin. Siis... Ei hyvä luo. Mulla on M16 laakit. Mulla on vaikka kuinka paljon niitä, etkä hakee. Ja mulla on siellä full stock tämä nelonen. Okei, okay. Oliks niitä joku vielä vai kuoliks toi heti? Toi kuoli instana, eikö se ollut demos? Eikö se kuollu? Mä en ollut kyllä varma. Niin, mä näin vaan headshotin, mut mä en oo varma, että oliko se, mut... On siellä vielä. No niin, aha! No vittu! Tuliks me suoraan eteen? Joo. Joo. Mistähän se muuten ampui? Ei se voinut sen puulla. Kyllä mä näin sen, mutta... Siellä. Siinä oli vielä kolme tyyppiä, eli siellä oli kaksi quadia.
Kato, näet sä, ei osu tonne. Joo, sukellaan tonne siis taakse. Tää täs vittu ärsyttää se, että kun sä oot tommosen pikkusen kulman takana, niin sä pystyt ampumaan kaikki, mutta vaikka mulla on tähtäin miten keskellä, niin se ei varmasti osu. Ei niinku mitään saumaa, että se osuisi. Ne juoksee tässä vieressä, nyt tuli luuttaa mua. Sieltä tulee toinen venekki, niitä kolme heräillä vielä. Ja ne ei tiedä, että mä oon tässä. Oh.